Joo, tuossa justiin nyt keittelin aamukahvia ja tämmöistä aamukahvia tai tämmöistä aamukahvia ja sieltä olisi tulossa upea keskiviikkopäivä tossa ja kun eilen niin eilen tuli vettä aika mukavasti, oli vähän ukkostanutkin tossa ja nyt se ei näytä sataneelta oikein yhtään, että eilen oli satanut oikein kunnolla. Ja kyllä se tästä se keskiviikkopäivä sitten alkaa pikkuhiljaa lähteä käyntiin. Joo, ei. Mulla oli semmoista juttua, että tässä kun olin näitten koneiden, laitetaan tosta. Kakkoskonekin tulille. Joo, ja aamukahvien. Niin tästä ykköskoneesta, että ei meinannu kone toimia eilen oikein kunnolla. Sen takia mä en viittinyt sitten videoita tehdä, kun mä en sano ken toimii tätä, että tässä on jotain häikkää, kun mulla on tässä tää. Ei tarvitse niitä videokameran niitä saakutin ohjelmia laittaa koneelle, kun ja ajan niitä videoita koneelle niinku. Mun ei tarvi mitään muuta kuin kopioida se video tälle micro SD-kortille. Ja sitten laittaa se tonne. Noin, ja sitten ottaa se tonne koneelle se video sitten. Mutta kun mä en tiedä mistä, jostain syystä tää temppuili, että toi ei meinannut toimia. Että ei meinannut tunnistaa micro SD-korttia, kun sitä yritti aina leikata sieltä sitä videoa kortilta. Niin se ei meni aina johonkin resurssien hallintaan ja sitä kautta ei toimia. Sitten mä en tiedä mikä siinä on nytten. En mennyt saada sitä videoita oikein tuleen sitten ja en sit ole viittynyt enää tehäkään mitään videoa, kun ei se toimii. Tuossa hetki sitten testasin sitä, niin nyt se taas sattuu taas toimii, joten nyt se taas toimii taas. En tiedä sitten mikä siinä oli, että välillä se temppuili, että nyt on tullut ja tuohon kakkoskoneeseen hain uuden taustakuvankin. Tommosen. Joo, ei tässä sitten näillä aamujutuilla mennään kohti keskiviikkoa ja yritetään saada tietokoneet toimii ja videoita tupeen taas ihan entiseen malliin ja näihin tunnelmiin täältä taas tähän.